Tervetuloa Kärpät KK-ottelun jälkeisen lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan vierasjoukkue KK:n päävalmentajasta Tuomas Tuokkolasta. Minkälaisia ajatuksia illan kohtaaminen herätti? No sehän herätti vaikka mitä ajatuksia, mutta en mä kauhean pettynyt. Ainut mikä mua harmittaa on tuo iso maalimäärä, ja sitten yritettiin siinä vielä ilman maalivahtia niin kuin tulla siihen peliin mukaan. Kyllä me pyrittiin olemaan sitkeitä ja puolustamaan keskusta tänään hyvin ja sitä kautta päästä sitten vastaiskuihin ja pystyä rytmittämään sillä hyökkäyspääskin myös sitä peliä. Ja me oltiin siinä matkassa mukana, mutta niin kuin rehellisyyden nimissä, niin Kärppien luisteluvoima tänään ja hanakkuus maalintekopaikkoihin ja niin kuin pelikuri, niin Kärpät oli tänään hyvät ja me tehtiin kaikkemme, että me pysytään siinä matkassa mukana ja tänään meillä ei vaan riittänyt. Että ainut asia, mikä mua niin kuin harmittaa tuossa pelissä, niin on toi 5-3, mikä me tuohon saatiin loppuun, ja siinä oli iskun paikka, me oltiin saatu muutama hyökkäysalueen tilanne siinä aikaan, niin siinä oli iskun paikka ja me ei sitä käytetty, ja sen jälkeen Kärpät rankasi tuon lopun, että et paljon hyvää, 5-0 tappio takana, niin lähdetään kotiin. Kiitoksia. Ja sitten onnittelut voitosta, Kärppien vastuuvalmentaja Mikko Manner. Miten kiteyttäisit illan kulun? Hyvä taistelu meiltä, hyvä isku takas viimeisen vaikean Saipa-pelin jälkeen ja niin kuin Tumppi sanoi, erittäin tasainen alku ja vaadittiin Vehviläiseltä hyviä torjuntoja, meiltä hyvää alivoimapelaamista ja sitten lopussa niin saatiin tarvittavat maalit ja sen jälkeen se neljäs maali tietysti lopetti sen pelin, kun vastustaja haki vielä itsensä takaisin peliin. Mutta nousujohteinen suoritus ja Ruohomaan ketjulle erityiskiitos, loistavaa johtajuutta.